Opa, kyllä. Oho. Kyllä minä olin toissapäivänä kauhean väsynyt. Voi hyvä tavato. Kun minä rupesin järjestelmän palautusta tekemään, niin joko se kesti ja kesti. Ei pokka enää kestänyt. Mä olin niin väsynyt, että minä ajattelin, että mä katkaisen nyt tuon jutun kokonaan. Sitä ei saisi tehdä. Silloin menee kyllä rekisterit ja kaikki tuolla solmuun. Mutta minä tein sen. Joo. Ja ei muuta kuin sitten tajusin, että nyt on taas kaikki pielessä. Joo. Ja sen takia minä ulkoistin sitten paikalliselle Helpsonille tuonne, mikä se on, Peltoskaattanille. Joo. Sieltä tuli asentaja hakemaan kotoa rammaria. Aamuna se sitten toi sen takaisin. Joo. Kyllä sekin oli tehnyt töitä aika lailla. Joutunut kyselemään muilta alihankkijoilta, että mikä tässä kupletissa haittaa veivoa. Joo. Mutta kyllä siitä sitten selvittiin ihan kunnialla taas loppuun. Mutta en rupea järjestelmän palautusta tekemään väsyneenä. En. No periaatteessa mä oon aina väsynyt. Joo. Kyllä. Mikähän ilta minä tuolla Logitechillä rupesin tekemään videota. Joo. Ja ei ollut tuossa pienessä lampussa valoa ollenkaan. Voi hyvää tavaa. Kun minä sitten tuhersin sen kanssa, niin voi herranen aika. Ai ai. Eihän sitä voinut laittaa jakeluun ollenkaan. Logitechin mikrofoni on niin herkkä, että se äänitti tuo minun tautisen mahan kurinat. Voi herra jestas, minä kuuntelin vähän, että mitä tuo lorina tuommoinen on. Niin ei, sieltä se on sisuksesta, suolistosta. Joo. Niillä minä sanoin, että ei. Minä katkasin heti, että en laita ollenkaan eteenpäin sitä, että sinänsä olisi tietysti ollut mielenkiintoinen lähimmäisten kuunnella, minkälaista meteliä ja pippalot on tuolla mahassa. Joo, en tiedä mitä salpietaria sinne tukkisi, että se rauhoittuisi. Joo, mutta ei se mitään. Ai ai, onpa meissä taivaassa sitten tarjolla. Paljon parempi elämä, joo. Kyllä. Tai sitten mennään sinne toiseen paikkaan. Hiiliä lapioimaan, joo. Siellä voi olla vaan turhan kuuma. Joo. Oho. Pistetään tämän jälkeen on sitten tuossa käsittelemätä yksi video. Kuvasin tuon ikkunapuskan ruskoa, kun se on vähän tullut lisseä. Oi voi. Niin täytyy tehdä siitä sitten musiikilla oikein video, joo. Semmoisia pätkiä otin ja ne koittaa yhdistää sitten
toisiinsa, joo. Kyllä. Joo, eläkää hyvät ihmiset, tehdäkö väsyninä yhtään mitään. Se on sillä lailla, että tuo järjestelmän palautus, siinä on sitten loppu, kun se niin kuin käynnistetään, niin siinä onkin ilmoitus, että niin, tätä ei voi peruuttaa. No, minähän peruutin, joo. Ja sitten se meni juntturalleen tuo koko repertuaari. Joo, mutta kyllä nyt on taas kaikki ok. Oi. Nyt on taas kaikki ok. Katsotaanpa sitten. 6.14, niin siitä pannaan poikki. Joo. Ja sitten katsotaan se toinen klippi, niin tuota, jos siitä saisi musiikilla. No niin. Palataan. Jos ei palata, niin sitten ei palata.